Rakentaminen ei ole vain tiiliä ja betonia. Se on tarina, joka kietoo yhteen ihmiset, unelmat ja mahdollisuudet. Pajala-yhtiöt syntyi intohimosta tehdä rakentamista suoraselkäisesti ja luotettavasti. Meille ihminen on keskiössä. Joukkuepelillä syntyy rakennuksia, joista olemme niin ylpeitä, että voimme kunniakkaasti kiinnittää niihin omat nimemme. Meidän voimamme on ihmisissä. Porukka väsyy, jos joutuu näyttelemään työssään. Täällä jokainen saa olla oma itsensä ja näytteleminen jää meille osaajille. Kestävästi, vastuullisesti, kunniallisesti. Niin suhtaudumme rakentamiseen ja tulevaisuuteemme.